Longilla sitten ensin ensimmäinen tappelu. Skipaji lähtee sitten peruuttelemaan, koska jää siinä heti stunnin kiinni. Mutta ei ollut mitään vielä peruuttamatonta tapahtumassa. Joo, siinä on Jonksu heti ensimmäisen tsemperillä ottamassa vastaan tämän puskuun. Skipaji apuna, katsotaan miten käy. Nopeasti tullaan sitten vallon turvin siitä ja nopeasti haastoa tehdään. Vuutti lähtee sitten kävelemään poispäin. Skipaji odottaa täysin. Ja sinne tulee sitten Brimstonen savua eteen. Tämä on aika kape, starttaa loistavasti, tappaa sitten Pekon heti pois. Ja The Blue ottaa sieltä sitten heti Lashilta, ottaa sitä ykköstä ja Skipahi nopeasti spottaa sitten tasatarkkaan, että joku Rose siellä on. Ja äkkiä sitten Skylen ottaa se jonkun siitä saman tien, Rose tappaa Skipahin. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa sitten agentteja kaatumaan. Gun here. Joo, 3-3 tilanteesta ja nyt muuttuuko vielä suunta vai ei se muutu, mutta Rose ei oikein osu tuohon Lassiin, oli ihan vapaa paikka siinä ja nyt tulee kyllä Sokkaatti pahastusta kahtoon. Täältä sinne teille päin kuuluu. Katsotaan, jos saadaan sitten seuraavaa käännöstä. Ja nyt tekee Alman aika nopeen tuommoitteen teleporttikäännöksen ja kaikki lähtee, tulee B-ltä A-ta kohti. Ja sinne saattaa jäädä Farflaks myös vähän sen niinku, puristuksiin väliin tässä näin. Ja sieltä sitten Rose lähtee katselemaan. Skipaji on sinne kävelemässä, mutta Rose koko ajan holtaa tähän kulmaan ja Rose tulee sieltä yhden. Oi. Rose laittaa siitä Jonksun, laittaa Skipahin. Hautarkkuu ja naula päälle ja nyt Skylen ottaa vielä toisen. Ja Jetjo ottaa Lassin siitä. Menikö oikein näin turkkilaisittain? Joo, ja kyllä nyt on kapealla kyllä semmonen tilanne, että tuolla haulikolla ei kyllä mitään. Ei jässää oteta vai? Ei kyllä täällä klutsiin pakosti tuu, mutta ehkä joku asia sen voitais saada. Mutta eivät tule hakemaan kuule sieltä Fireflaxin porukkaa, eli vähän, eikö nyt kasvata kannattaisi pakosti ehkä säästääkään, koska ei sillä mitään eskyksellä enää tee. Ja niinhän Kape lähteekin aika nopeasti hakemaan sitä. Siinä pääsee vielä paukuttelemaan tulossa. Saman tien Granu sisään, Beko on tulossa tänne lampuissa, odottelee Lassi sitten valojensa kanssa. Ja nopee, hyvä eksekuutio tänne tulossa, hyvä valo sinne Lassista tulee ja Beko ottaa sen Kapen siitä saman tien. Nyt sitten otetaan vielä Fonankin siitä. Jetu Jei katselee tässä ja odottaa Lassi edelleen lampuissa. Katsotaan pystyykö tämä nuori taituri. Lähtee kuitenkin peruuttelemaan, koska jää vähän kiinni. Jää vähän niinku housut kintuissa kiinni. Skipahi tässä katselee, kun Rose heittää shokkia sinne eteenpäin. Aika paha tilanne Alman Esportsilla, mutta edelleen vähän tehtävissä 30 jäljellä. Siellä spotataan ensimmäinen ja Bekolle kolmas. Oi. Neljäs! Sieltä hoidetaan Skipahi. Lassin valo, se tekee kyllä duunia. Mutta ei sitten tällä hetkellä. Jotta sitä orpia kohta kohdataan siellä sitten aivan tuota pikaa mainissa. Ja sieltä Rose käy niittaamassa Kapen. Heittää sitten vähän vielä vastausta. Ja katsotaan nyt vielä loppupeleissä mihin tässä mennään. 40 sekkaa aikaa. Ja vielä käännetään yhden kerran ja kato. Ja B on vapaa, kyllä. Joo, ja Jetu Jei on päässyt sinne selkään. Osataanko tää arvata? 30 left. Täytyy olla valmis ja Beko käy spottaa sinne yhden, mutta Jetu Jei ottaa sitä Jonksun. Ja näin ollen toi B-saitti, se on täysin ilmanen. Joo, ja tässä kohtaa Almani kannattaisi vaan säästää nämä aseet. Skipahi enää viimettenä. Ei tässä kyllä viittä vastaan millään voi riittää ottaa. Katos mitä rupeaa tekeviä Firen pojat. Lähdetäänkö tässä sitten metästään? Ja sieltä kun löydetään vielä, mutta Skipahi vanha. Ja lähdetään hakemaan. Mutta kun ei ole tieto oikein, että mistä on Skipahi löytymässä, niin taas nähdä. Kovasti halutaan mettästellä ja lampuihin kävellään. Oi, Skipahi tällä kertaa! Ja tää on ihan oikea vaihtoehto. Ja nyt Samu tulee päälle. Kata on pistunut Kapeen granaatti. Skipahi kattaa ulti. On hyvin käytetty tavaraa ja yhtäkkiä vuutti. Saa sen Skipahin sitten sieltä niitattua. Yksi on tulossa suoraan kyytiä sitten kylkee Kapeen. Ja Fodani juuri tässä saadaan käännettyä tää B-saitti vielä itselleen. Fodani tekee tästä hommasta juuri oikea oppisen. Lass, kattokaas mitä tässä tehdään tälle operaattorille. Noin! Sieltä otetaan kuula kalloon. Taistellaan. B-saittia, sitä yritetään saada kohta puoliin. Vuutti laittaa spikin maan. Fodani kävelee tänne ja iso tapettua! Fodanilla hyvä paikka ottaa loppujen lopuksi Vuutin. Ja nyt sitten käydään pikku tappelu. Mistä tulee seuraava koitos? Fodan ja kumppanit pikkasen puristuksissa. Mutta nyt on yksi jäljellä. Kape tappaa Bekon. Ja Skylen tässä sitten valmiina. Mitä tapahtuu? Kaksi jäljellä. Mölly sisään. Fodani Kape odottelee. Ei tarvittu nähdä, että Skylen pääs sieltä pois. Tää voi käydä pahasti tässä näin. Ja nyt saadaan tieto. Ja nyt Fodanin. Nyt Fodani katsotaan taas miten käy. Skylen 31 HP jäljellä.
Fudani pääsee sitten purkamaan. Ottaako puolen välin purut? Todennäköisesti ottaa, kyllä vai? Ja nostee sitten siitä ylös. Noi, se kyllä ottaa. Ne käydään. Paljon tavaraa käytetään molemmilta puolilta. Apeekin lähtee sitten peruuttelemaan. Vielä heittää todella hyvä granaatin, saattaa tehdä todella paljon järkeä. Ja sieltä sitten spotataan, tulee lentävä kaveri siihen eteen, Beko. Se on herra Beko. Ja ei kukaan kysele. Kampe tapettu ja Lash lähtee kävelemään tämä. Mikä tänään on onnistunut oikein loistavasti, mutta Rose on sitten kulmasta tullut kiertänyt ja hakenut yhden. Ja niin vähän kyllä jäi se HP tälle tuolle Raselle, että oli kyllä lähellä onnistunut toi Lashin ajatus. Siinä oli hyvä idea kyllä, joo. Nyt on kyllä vaikeeta. Näin sieltä nopeasti Asaitille. Se on varmasti valinta, minne mennään. Ja kun Vuotti ottaa Lashin sieltä, mistä ihmeestä sieltä haetaan? Ultilla kääntää sieltä niin pois Lashia. Fodani jää kyllä niin aika pahaan tilanteeseen. Ja joutuu kävelemään suoraan jeetun. Jee, siitä hoitaa Fodanin. Ja yhtäkkiä Beko onkin jo sitten siirtynyt tänne Saitin perukoille. Ja kolmikko kävelemässä Asaitille. Beko odottelee täysin spaikki maahan. Erittäin hyvin kyllä Fire pelaa tässä tällä hetkellä ja nyt vähän rauhoittuu. Ja nyt on kyllä vähän vaikea talvella. Kolmella pitäisi lähteä hakemaan siellä viisi vastassa. Olla saatu. Nyt on hyvä kyllä säästetään nämä hyvät pyssyt, kun toivotaan, että ne kyllä säästyy Skipahin sitten. Saadaanko tästä tietää kyllä vai? Ai nyt tiedetään Skipahia. Ai että, se Skipahi käydään vielä sitten noukkimassa sieltä ja katsotaan mitä näille kaikille muille käy. Kape hoitaa Skylen, joten yksi ainakin sitten poistetaan. Käydään hyppäämässä ja se täytyy olla kyllä semmoinen softi yleensä, mikä onnistuu. Skipahi lähtee hyvin peruuttelemaan, sieltä se pusku tulossa tällä hetkellä. Skipahi jää kyllä täysin kiinni ja hyvä ettei kuole siihen paikkaan. 35 HP jäljellä ja Vuut tulee tänne, Skipahi tapettu ja nopeasti Pirre. Ottaa sitten tilaa haltuun. Ei ole kumminkaan päästy vielä yhtään minnekään ja Jetu jäi. Hoitaa sitten Fodenin. Ja nyt on sitten se tilanne, että kolme vastaa jälleen kerran koko poppoa. Ja kun toi Saitti saadaan vielä näin hyvin kiinni, sinne tulee Breachin ulti. Kape jää siihen kiinni. Nyt on kapealla paikka. Ensimmäinen ja toinen. Mutta sen jälkeen Beko laittaa oman vastauksensa. No herra Lash on tänne tullut. Jetu jäi tapettu 2-2. On kyllä kutkuttava jännittävä rundi meillä menossa. Mutta sitten heti kun pääsee vähän vauhtiin, niin vähän rauhoittuu. Lash saa siitä infoa. Tässä on joku. Ja herra Lash. Koittaa pikkasen briefareen sinne menemään. Ottaa. Ei tarvitse tietää, että on ihan siinä oikealla. Nyt osuu vähän sitten. Ja Lash! Sieltä otetaan Beko ja Jonksu! Sieltä Jonksu ottaa ja... Onko kuullut? Ainakin spottaa tasatarkkaan, että joku tänne on tulossa ja Jetu jäi ottaa yhden. Kape, hyvä treidi ja nyt homma pakka sekoittuu. 4-4 tällä hetkellä tilanne. Beko on tulossa täältä Huukan kautta. Skipahi spotataan, mutta Skipahi antaa niin paljon runtoa, että kun oikein oppisesti sinne paukautetaan, niin homma toimii. Fodani ottaa yhden, mutta Vuutti. Hyvä treidi ja jälleen kerran tasatilanteesta 2-2. Aika pahoissa spoteissa molemmat ja joukkueen pelaajat. Tästä ei ole mikään helppo temppu tehdä kumpankaan joukkueen yhtään mitään. Rose, on pakko ruveta laittaa spikea maa. Aika kuluu. Ja löydetäänkö sieltä yksi? Rose! Skipahi tapettuu ja nyt on Vuutista kiinni. Vuutti lähtee kattelemaan. Pystyykö ottaa Jonksu heti ensimmäisen? Jonksu! Järkyttävä pelitys! Yksi vastaan yksi tällä hetkellä. Jonksu joutuu tappelemaan Fireflaxin pelaajaa vastaan. Kumpi tässä vie? Jonksu kävelee, spottailee. Kuka löytää kenet? Ottaako tästä puolivälin purku? Ainakin ottaa sitten jotain asetta siitä kouraan, mutta Rose... on väärään suuntaan. Rose on tulossa, siinä vielä kääntyy Jonksu. Mistä tulee Rose? Nyt on pakko ruveta kääntämään ja noin se tuolta tuu! Nopee pusku. Ja Jonksulla. Ai, joutuu lähteekö peruuttelemaan? On kumminkin hengissä. 20 HP:tä hänelle jää. Tää haistetaan. Nyt lähdetään sitten tekemään pelitystä. Skylen ottaa siitä Skipahin saman tien. Ja seuraava, Beko! Lash täpetty. Ja nyt sitten Beko lähtee kääntelemään. Beko ottaa vielä Jonksukia. Nää Fodanista kiinni. Nyt Fodani tarvitaan niitä pelityksiä. Fodani ottaa yhden. Loistava pikki. Ja nyt Fodanille ässä. Sitä se vaatisi. Ja näin jännitys tiivistyy. Ja Fodan on aika pahassa pinteessä tässä näin. Kyllä. Kattokaa mikä pusku on tästä sitten tapahtumasta. Fodani nyt sitten valmiina. Näkee, spottaa siinä käden ja hyvin lähtee haastelemaan tuota kulmaa. Saa siinä ikävästi 62 HP. Osuu häneen. Nopeasti Ross tulee tänne. Tappaa Fodanin. Ja kun on saatu se tarvittava yksi fragi, niin fiksusti Fire pelaaja peruttu. Joo, ihan oikein pelattu tässä kohtaa. Ja nyt on kyllä aika hyvin tila otettu Farfluxin puolesta niitä itselleen. Ja nyt nähdään, näkikö Skipahi. Hyvin puskee itsensä vielä lävitse siitä, mutta juuri on vähän crossi toisaalle. Vuut!
eliminoin jälleen kerran Skipahin siitä pois. Joo, se nyt saa aseita kerättyä yhden ainakin Farfluxin itselleen tähän näin. Eli tilanne vaikeutuu koko ajan enemmän ja enemmän. 3-5 vastaan yhden kunnon ase lopulla Spectre. Ja nyt kyllä tarvitaan aika kunnon pölytyksiä, että saada mitään tehtyä. Kyllä vain, sillä tää tekee pikku puskua. Kape tulee tänne, mutta Wood jälleen kerran. Ja kolmas Woodille! Lass tulee sieltä ja sitten palottelee tämän Woodin. Ja sitten tulee iso pusku tällä hetkellä. Tulee valo ja katsokaa tätä Lassin pelitystä, mutta sen jälkeen... Katsotaan, onnistuuko se. Jetu ei täällä sitten ensimmäisen rakeen sitten tappelemassa. Jetu ei ottaa ensimmäisen ja tietääkö Fodanin spotin? Taisi nähdä siinä aseen piipun ja... Sen takia tähän sitten koko ajan holdailee ja Skipahi taitaa tulla siitä. Hyvä levitys! Jetuje ei meinaa saada sitten yhden fragin, mutta ei tällä kertaa. Fodan jumia pakko liikkua. Ja Jetuje ottaa sitten sen Wood tapalassin. Ja nyt lähdetään sitten kiertämään nopeasti. Pidelkin lähtee kääntämään tuonne B-saitille. Sinne on koko Alman Esportsin joukkue kaksikko tulossa. Jonksu tässä ensimmäisenä nopeasti kuskee lävitse. Ja nyt spotataan, sinne tullaan. Loistava pelityskapelta, mutta Jetuje ottaa vielä